Inemiläinen veressä silkukin laulukosis. Joinainen kantaja se niin opi oli valaili ja litsäse dikajalla kajat katipalti inaset. Ikapsatele jo kymmenille kynsi barbahuus. Joo, ai puitakin lisätä. Minä on silti vähissä. Joo, teidän täytyykin huomenna tehdä lisää. Jaaha, annetaan sulle kahvia, mutta pullaa et nyt saa, kun et ole ollut kunnolla. Antakaa nyt vaan, kun tekee mieli sitä pullaakin. Ei sitä nyt anneta. Saat pystyä tänään pelkkään kahviin. No se on tämmöistä. Mikä saita? Huomenna aamusta Lapisouviin ruvetaan. Juu, aletaan heti suuruksen jälkeen hommeen. Joo, täytyy vaan tuo kirve, kun perottaa, niin tehtävät kieltä. Juu, olet sä kieltämään tahtoa. Joo. Hyvä. Kun en mä sitä pullaakaan saanut. Herra Jumala, tää pulaa, tehkää jotain! Auttakaa joku vetaan! Ois sieltä! Ehkä sinä palautulle! Vähän kova aamu, kun mä kouluun olin menossa ja posti oli pudottanut luukusta lehden ja siinä oli otsikko heti päälle, että suuri tulipalo Yläneellä. Ja en mä sitä kerinyt kaikki ollenkaan katsomaan, kun mä lähdin heti sitten sen otsikon nähtyä, niin linja-autoasemalle sieltä kotiin ja kyllä siellä oli jo ihan ulkon kauhea semmoinen niin kuin palvatun lihan käryinen semmoinen haju, kun niitä oli niitä ruumeja niin paljon siellä ja palaneen. Joo, ja niitä oli sitten jo, ne oli pelastettu sitten jo, kun mä sinne kerkesin, että sinne puuajan päätyyn, niin niitä oli siinä kammion sitten kannettu, niitä ruumeja. Ja sitten oli naapurit sitten
Ihan täältä oli kirkonkylästä saakka ihmisiä sit katsomassa ja auttamassa. Ja minunkin isäni sitten niin keksi sitten äkkiä hätinnos ne kirkkoreen ja siihen heiniä ja sällyi. Ja kun ei niillä vaatetusta ollut muuta kuin yövaatteet, niin, niin täysin jotain niin semmoista lämmintä siihen pääsivät. Ja matka oli lyhkäinen, että se oli sitä kuorman tekoa ja purkamista aika paljon. Ja pappani tai isäni se oli, vaikka me pappas sanottiin, niin hän oli keksinyt semmoiset heidän makuuhuoneessa pitkin lattiaa, sitten vitirinnan, niin kaikki sänkyvaatteet ja mattoja ja mitä kaikki siellä sitten jo oli, sänkyvaatteet piisanneekka, niin siellä pitkin lattiaa ja ne oli siellä monta päivää. Joo. Ja sitten ulkopuolisia oli semmoisia, kun omaisia ja sukulaisia, niin hakivat, niin veivät sitten kans kotiin, niitä niin paljon kerran oli. Ja kyllä se surullinen näkö oli. Valittivat niin kovin, mitäskö ne oli sitten jo vaurioituneet niinpä, vaikkei sitten niin pahasti kuollut olisi vielä. Joo. Kyllä se kamala oli. Ja ne oli pahan näköisiä sitten ne vainajat siellä, kun niitä oli siinä kammion viety. Ja ei niissä mitään ihmisen hahmoa ollut hiukalta. Mm-hmm. Semmoisia möhkäleitä ne oli, mitä oli jäänyt palaamatta. Kyllä se kamala oli. Ja sitten oli siellä, ne tietysti meni semmoista hädänalaisena niin toisesta paikasta toiseen ja siellä niin roikkui siellä verannan toisen kerroksen semmoiset aitaukset, kun niin verannan reuna oli, niin semmoista kaksin kerran roikotti se, että se oli kuollut siihen sitten. Joo. Ja näiden yläneläistenkin ihan omaisia siellä oli paljon siinä joukossa, että Oi Herra, jos mä matkamies maa, lopulla matka nähdä sun saan. Oi jos mä kerran näkisin Herran kunniassaan. Mua auta Herra, mä toivon vaan. Vaikkei ois toivoa ollenkaan, en päästä sua ennen